No nyt on tarkka. Yes. Jakso 2. Tänään aiheena paasto. Let's go. Se on Tomi Kokko tässä, morjesta ja tervetuloa Kysy Tomi Kokolta jakso 2 pariin. Mahtavaa, että oot taas messissä. Ja kiitos kaikille, jotka katsoitte sen ensimmäisen jakson ja kommentoitte sinne maitokeskusteluun. Lueskelin niitä äsken läpi ja se oli tosi hyviä juttuja. Käy ihmeessä katsoa ensimmäinenkin jakso. Ja nyt kakkosjaksoon pistetään kaikki peliin juurikin nyt. Elikkä mennään suoraan asiaan. Kakkosjakso aiheena on paasto. Se, minkä takia mä haluaisin nostaa tämän paaston heti tähän kakkosjaksoon, on se, että mä oon tehnyt tätä vuosia. Mä oon saanut erittäin paljon siitä hyötyä. Ja joka kerta, kun mä puhun tästä ihmisille, niin ihmiset on hämillään ja ne kysyy tosi paljon kysymyksiä. Ja nytkin on tullut kysymys paastoon liittyen. Parikin kysymystä, mitkä mä tähän otan. Eilen postasin Instagramiin, mä yritän laittaa tähän tämän kuvan mun mehevästä pihvistä heti paaston jälkeen. Ja sinne tulee yksinkertainen kysymys Hanna Varikselta, että miksi paasto? Ja tätä kysytään tosi paljon. Eli miksi mä paastoon kerran viikossa 24 tuntia? No mäpä kerron. Mä aloitin paastoamisen jo vuosia sitten, mä asuin Australiassa, ja eräs lääkäri opetti mulle silloin, että kokeilepa paastoa. Se siinä vaiheessa paransi myös niin kuin omia potilaitaan ja monia sairauksia paastolla. Mä rupesin lukea asiassa, rupesin tutkia asiaa, siellä oli erilaisia protokollia, ja siitä mä opin tosi nopeasti sellaisen yhden tavan, minkä mä nyt tänä päivänäkin teen, eli 24 tuntia paastoa kerran viikossa. Eli nykyisin mä teen sunnuntai-iltana, mä syön aterian joskus 7-8 aikaa illalla, ja seuraava ateria menee sitten maanantaina samoihin aikoihin, 7-8 aikaa. 24 tuntia syömättä. Juon erittäin paljon vettä, 4-5 litraa sen päivän aikana, kuppi mustaa kahvia aamulla, vähän vihreätä teetä, mutta se on siinä. Ja ne hyödyt, mitä mä saan tästä paastosta, niin ensinnäkin se, koska mun keho on tosi puhtaassa tilassa, mä en käytä maitotuotteita, viljatuotteita, muitakaan antiravinteita, lisäaineita, mitkä lisää sitä kehon tulehdusta ynnä muuta, niin jostain pitäisi löytää niitä lisäkeinoja, että miten päästä seuraavalle tasolle, henkisesti ja fyysisesti. Ja paasto on ollut mulle se, se tavallaan rikkoo vähän sitä pakkaa, se vie sitä kehoa ja tietysti mieltäkin vähän epämukavuusalueelle, mikä sekin kehittää, mutta se isoin hyöty on se, että jos sä mietit, että sanot sun keholle sen breikin 84 tunniksi, ruoansulatus saa taukoa, hormonitoiminta tasaantuu, välittäjäaineet, kaikki niin kuin sun kehossa saa tauon, niin se jo sinänsä on ihan mahtava sen sijaan, jos me 2 tunnin välein koko ajan niin kuin työnnetään ruokaa niin kuin kurkusta alas. Ja tänä päivänä, mitä tapahtuu, kun mä paastoon, on se, että okei, joskus se on vähän haastava se 24 tunnin pätkä, mutta sitten sen jälkeen, niin kuin tänään, tiistaina ja tästä eteenpäin 3-4 päivää, niin mulla on huomattavasti enemmän energiaa. Vitamiinit ja kaikki ravinteet tuntuu, että ne vaan imeytyy paremmin sun kehoon ja sä jaksat painaa kohti sun tavoitteita täysillä. Muutamia harhaluuloja, mitä tähän paastoon kuuluu, on se, että ajatellaan, että okei, aineenvaihdunta hidastuu ja nytten lihakset surkastuu ja muuta. Mutta se ei pidä paikkaansa. On tutkimuksia, jonka mukaan, että jopa 60 tuntia menee sun keholle ennen kuin se aineenvaihdunta hidastuu yhtään mihinkään. Et se on ihan harha luulo, että 2-3 tunnin välein pitää syödä, jotta se aineenvaihdunta ei hidastu ja luulee, että se menee johonkin nälkäkuolemamodelle ja sitten se rupeaa varastoimaan kaikki rasvaksi. Niin ei valitettavasti tai onneksi kehossa tapahdu. Ja yksi harhaluulo myöskin on se, että okei, nyt sitten ei pysty treenaamaan. Mutta sekään ei pidä paikkaansa, koska 18 tunnin jälkeen sun keho on itse asiassa vahvimmillaan, tai 18 tunnin paaston jälkeen. Ja monet tutkimukset sanoo, että myös kasvuhormonitasot nousee siinä vaiheessa. Ja mä huomaan itsekin, kun mä treenaasin paaston loppupäässä, niin mulla on usein kevyt olo, ja se treeni luistaa itse asiassa huomattavasti paremmin, kuin että mä olisin syönyt sitä treeniä ennen. Et siinä on tosi paljon juttuja, että jos tää kiinnostaa sua, niin mä suosittelen, että luet siitä asiasta enemmän. Ja sitten ehkä kokeilet, että sopiiko se sulle. Pidä myös se mielessä, että naisille paasto ei aina sovi niin hyvin, miehille sopii huomattavasti paremmin, mutta naisilla on paljon kompleksimpi hormonitoiminta, ja muun muassa Charles Poliquin, jolta on oppinut tosi paljon vuosien varrella, niin hän ei ikinä suosittele paastoa naisille, mutta myöskin mulla on ollut naisasiakkaat, jotka on myöskin saanut siitä hyvin paljon hyötyjä. Joo, toivottavasti mä haluaisin vaan herättää mielenkiintoa tästä paastosta, ja jos tämä sinua kiinnostaa ja inspiroi sinua, niin sitten rupeat lukemaan asiasta enemmän ja sitten teet sen päätökset, joko testaa tai et. Jarmo Pulkkinen kysyy myöskin, kysy Tomi Kokolta, mitä mieltä pätkäpaastosta intermittent fasting, ruokailusta 16 tuntia tauko, ruokailu 8 tuntia ikkuna aikana.
Kyllä, eli tämä nyt on sitä samaa, että on erilaisia protokollia tämän paaston kanssa, ja 16-8 on sitten erilainen, eli se tarkoittaa sitä, että joka päivä 16 tuntia on paastoa, ja 8 tuntia syödään, eli siinä 8 tunnin aikana sä syöt periaatteessa kaikki sun ateriat, ja sillä on myöskin erittäin paljon hyötyä, ja tässä kannattaa nyt kokeilla molempia. Mulle sopii se 24 tuntia viikossa paremmin, se on mulle se henkisesti sellainen tosi kiva juttu, ja mä itse asiassa nautin siitä tosi paljon, kun mä pääsen paaston läpi, mutta kokeile molempia. Ehdottomasti liputan myös 16 ja 8 puolesta. Mutta siinä oli vähän paastosta. Kertauksen vuoksi polttaa enemmän rasvaa, antaa breiki sun keholle, antaa lisää virtaa, energiaa, aivotoiminta paranee seuraavat päivät sen jälkeen, mitä meikälän ainakin tarvii erittäin paljon, joten kokeile ihmeessä, jos tuntuu siltä. Jepulis, viimeinen kysymys tähän kakkosjaksoon, mitä nyt tulee kans erittäin paljon. Utelisin ihmiskoe dokkari ensi illan 5.3. lipuista, mitä kautta niitä olisi kenties mahdollista itselleen metsästää, jos ylipäätään on ja milloin ne tulisi myyntiin. Kiitos kysymyksestä, tulee myyntiin huomenna, yes. Huomenna saadaan liput myyntiin ja 5.3. tosiaan on dokkari. Sinne tulee noin 400 paikkaa yhteensä siihen ensi iltaan, meillä on kutsuvieraita ynnä muita, on mahtava ilta tulossa ja sitten tulee loput liput myyntiin. Mutta huomenna kannattaa olla kärppänä täällä Facebookissa, niin tätä kautta saat varmasti sitten, tai toivottavasti itsellesi lipun. Mutta on nopea viestien lukumäärästä päätellen, siellä on varmasti aika moni kärkyllä, joten ei muuta kuin nopeasti sitten sinne Facebookiin, kun saadaan lippumyynti auki. Mahtavaa! Innolla otan myöskin, että päästään ensi ilta tapahtumaan ja katsoa dokkari. On aivan huikea ilta tiedossa. Jes, kiitos, että katsoit tämän videon. Mulla on sulle kysymys ennen kuin mä päästän mihinkään. Tai päästään sut yhtään mihinkään. Nyt tähän video alle. Postaa mulle. Oletko kokeillut paastoa? Jos olet, niin mä haluan kuulla sun kokemuksesta sen kanssa. Menikö hyvin vai menikö hyvin huonosti? Tai B, jos et ole kokeillut paastoa, niin heräskin yhtään mielenkiintoa, että voisi jossain vaiheessa kokeilla. Pistä tähän kommentti alle, niin keskustellaan hieman asiasta. Kiitos paljon, että katsoit jakson. Mikäli on mulle kysymyksiä, käytä hashtagia ja kysy Tomi Kokolta. Sosiaalisessa mediassa, Facebookissa, Instagramissa ja Snapchatissa, missä olen myös aktiivinen, niin teen seuraavan jakson erittäin pian. Kiitos kallisarvoista ajastasi, nauti oikein paljon illasta ja palataan ensi jaksossa. Terve!